Tuossa kun Trumpin menestystä juhlinut tässä ja yön valvoin ja aamulla sitten meni nukkumaan ja nyt sitten muutaman tunnin unien jälkeen niin oli ilo herätä aurinkoisen päivän ja porukat juhlii ja mun näkemys on, että nyt niin kuin aikuiset ihmiset palaa Valkoisen taloon ja loppu tää sekoilu, että pistetään RFG Juniori alkaa vetää lääketeollisuutta ruotuun ja palauttaa terveysajattelun. Se on meikäläiselle tietysti hyvä ajatus myös, kun ajatellaan maailmanlaajuisesti bisnestäkin meillä terveyspuolella. Ja se on tietysti hyvä asia, että ruvetaan palauttamaan sinnekin järki. Ja sitten kun katsoo tääkin, että koirakin onnitteli että Trumpin voitosta, niin oli kertomassa, että RFK Juniori rupeaa laittamaan omaa aluettaan terveyspuolta kuntoon. Elon Musk pääsee purkamaan typerää byrokratiaa ja karsimaan virastoja ja järkeistämään. Trump rupeaa heti palauttamaan, karkottamaan maasta paperittomiin, helvetimoinen siivoustyö. Siitä tulee iso parku. Valtava, se on hirveästi duunia nyt tuo 4 vuoden tuhon jälkeen. Mut joo, se mun pointti, niin tuossa on jokukin sanonut, että Trump oli vaan hiukan pienempi paha 2 pahasta, ja mikä nyt on ihan pulssittiin, mutta perusteluna heillä on se, että Trump puolusti rokotteita ja hänen omatkin kääntyi häntä vastaan sit myöhemmin. Ja näille ihmisille mä sanoin, että kannattaa katsoa se Joe Roganin ja Trumpin juttelu, 3 tuntia kun ne jutteli. Siinä Trumpi suoraan sanoi heti alkuun, että mä kampanjoin pressaksi, halusin pelastaa maan ja pääsin läpi ja menin Valkoisen taloon. Enkä tiennyt mistään hallinnoinnista yhtään mitään. Mä olin täysin kädetön. Se sanoi sen suoraan siinä haastattelussa. Mä olin täysin tietämätön ja kädetön. Ja sen kauden aikana, se kampanja-aikana, niin siellä oli lobbarit tullut kylkeen kiinni. Ja sitten kun hän meni Valkoisen taloon, niin se oli lobbareita täynnä palaveriin. Ne rupesi suoraan sanomaan, että pistä tämä ihminen tohon virkaan ja tämä ihminen tohon ja nimitä tämä ihminen tohon homma. Ja hän kuunteli niitä. Koska hänellä ei ollut mitään osaamista. Hän suoraan sanoi, että ei hänellä ollut osaamista eikä ymmärrystä. Hän kuunteli niitä ja ne oli maksettuja lobbareja, mitkä sai palkkansa siitä. Ja vastapuoli oli ne maksanut, omisti ne lobbarit. Ja hän niiden ohjeistuksella nimitti vihollisia lähimmäisiksi virkamiehiksi. Ja nyt se sanoi tuossa Joe Roganin haastattelussa, että voitte olla varma, että mä olen oppinut tämän läksyn, että tällä kertaa niin ei käy. Ja Trump teki se viime 4-vuotiskauden aikana helvetin hyvää työtä. Ja nyt kun se saa kunnon väen ympärilleen, sit tulee paljon parempi. Kannattaa katsoa se Roganin haastattelu, niin näkee vähän, että mistä oli kysymys silloin ja mistä on kysymys nyt. Oliko kiva herätä tähän päivään? Onneksi koko maailmalle. Tsemppiä päivässä. Moro moro.